Kokoomukselle on tärkeää, että Euroopan unionissa jokainen jäsenmaa huolehtii omasta taloudestaan ja jokainen jäsenmaa vastaa omista veloistaan. Euroopan unionissa on nyt sovittu 750 miljardin euron elvytysvälineestä, jossa otetaan yhteistä velkaa. Tämä vie unionin kehitystä väärään suuntaan. Samoin on käynyt ilmi, ettei tämä sinänsä Euroopan elvyttämiseen tähtävä ratkaisu taida olla Suomelle taloudellisestikaan kovin järkevä. Mutta Suomelle on tärkeää, että Euroopan unionissa on joltisenkin yhtenäisyys ja että Euroopan unionilla on riittävä uskottavuus ja toimintakyky. Miksi? Siksi, että se on meidän turvallisuutemme kannalta tärkeää. Euroopan unionin solidaarisuus on tärkeää meidän turvallisuuden kannalta ja tarkoitan nyt ihan perinteistä turvallisuutta ja jokainen tietää, että Venäjä on se ainoa taho, joka voi muodostaa uhan Suomen perinteiselle turvallisuudelle. Venäjällä ei tapahdu mitään hyvää. Kaduilla hakataan nuoria mielenosoittajia ja siellä järjestetään sirkusoikeudenkäyntejä, joissa pellenä ei suinkaan ole oppositiohahmo Navalny, vaan siellä Kremlin sätkynykkeinä toimivat syyttäjät ja tuomarit. Samalla on käynyt ilmi, että Kremlin toiminta on ehkä barbaarisempaa kuin on kuviteltukaan. Ei ole pyritty myrkyttämällä murhaamaan pelkästään Navalny, vaan on käynyt ilmi, että useat Kremlin vastustajikseen katsomat ihmiset on murhattu myrkyllä. Mutta mitä tehdä? On tärkeää, että Euroopan unioni, Suomi, valtiojohto, hallitus, presidentti pitävät yllä vuoropuhelua Venäjän suuntaan. Mutta samalla minun mielestäni Euroopan unionin pitäisi koventaa ja tehostaa Venäjään suuntautuvia talouspakotteita. Ja urheiluväen pitäisi lopettaa alkuunsa ajatukset Pietarissa pelattavista Euroopan mestaruusotteluista. Ja median pitää kertoa kaikkialla maailmassa, mitä Venäjällä todella tapahtuu. Ei saa ummistaa silmiä. Uskon, että pitkän päälle Venäjän kansan vapauden kaiho murtaa kyllä Kremlin muurit. Moi.